Toimin mekaniikkasuunnittelijana. Mä oon ollut täällä jo 30 vuotta. Mielenkiintoista tehdä töitä. Nämä asiakasprojektit ovat mukavan haastavia ja se on pitänyt mielenkiintoa yllä. Tuotteiden suunnitteluimpulssi tulee asiakkaalta, huollosta tai sitten ihan omasta porukasta. Joku keksii jonkun hyvän idean, että hei, tämä voisi lisätä tähän tuotteeseen. Ja sitten sitä ruvetaan kehittämään eteenpäin. Täällä on tosi hyvä porukka tehdä töitä niiden kanssa ja sitten ilmapiiri on hyvä. Suosittelisin teille työnantajille, koska täällä on tosi haastavia ja mielenkiintoisia mekaniikkahommia. Siinä saa jokainen, joka tietää mekaniikasta, näyttää kykynsä.